We are living in the most momentous times of the church. Me elämme mitä mahtavimpia aikoja seurakunnan ajassa. I don't think any of us is deceived about the fact that Jesus Christ is coming back. Minä en usko kenenkään sanovan, etteikö Jeesus Kristus olisi tulossa takaisin. But before he comes, he needs a church, a glorious church, a victorious church. Mutta ennen kuin hän tulee, hän tarvitsee itselleen seurakunnan, kunniallisen ja voitokkaan seurakunnan. A powerful church. Ja voimallisen seurakunnan. An overcoming church. Joka on voitokas. A church that is going to be the representation of Jesus Christ on the earth. Seurakunta, joka on Jeesuksen Kristuksen edustus maan päällä. And it's time that the church, no matter what our problems are. Ja olisi aika sen, että seurakunnassa, vaikka mitkä ongelmat olisivat käsillä. No matter what our hindrances are. Ja mitkä esteet ovat käsillä. It's time that every believer. On, että jokainen uskova rose up, nousisi, rousisi the shackles and chains, ja katkaisisi kahleet ja and the weight that does so easily beset, kahleet ja orjuudet ja kaikki ne taakat, jotka meitä hidastavat, and become that glorious, ja että me tulisimme siksi loistavaksi, voitokkaaksi seurakunnaksi, that Jesus wants us to be. Se, siksi seurakunnaksi, joksi Jeesus Kristus haluaa meidät. The greatest revival this earth has ever going to see. Suurimman herätyksen, jonka maailma tulee ikinä näkemään. Is still to take place. Se on vielä tulossa. Revelation chapter 14 makes that very clear. Ilmestyskirjan luku 14 tekee sen selväksi. That God is going to pour out his spirit. Että Jumala tulee vuodattamaan henkensä upon all flesh, kaiken lihan ylle, of every nation, kindred, tribe and tongue. Kaikissa kansoissa, heimoissa, sukukunnissa ja kielissä. We haven't seen it yet. Me emme ole tätä saaneet vielä There's nähdä. Going to be an outpouring of the Spirit of God such as has never happened. Ja tulee olemaan sellainen hengen vuodatus, jota ei aikaisemmin ole nähty. And untold billions of people are going to be swept into the kingdom of God. Ja miljardeja ihmisiä tullaan korjaamaan Jumalan valtakuntaa. Yes, I know what the Bible says, that there's also going to be a falling away. Tiedän kyllä, että Raamatussa sanotaan, että lankeamisen pitää ensin tapahtua. But I'm not interested in the falling away. Mutta minua ei kiinnosta lankeaminen. I'm interested in the victorious church. Minua kiinnostaa voitokas seurakunta. I'm interested in overcoming people of God. Minua kiinnostavat Jumalan voitokkaat ihmiset. And for us to be the people that God can use in these last days. Ja jotta voisimme olla se kansa Jumalalle, jotta hän voi käyttää viimeisinä päivinä. For us to be that victorious bride. Että me olisimme tämä voitokas morsian. That conquering army of Almighty God. Voitokas Jumalan armeija. Every believer absolutely needs to know who they are in Christ. Niin jokaisen uskovan täytyy aivan ehdottomasti tuntea, kuka hän on Kristuksessa. I'm really tired of Christians. Ja olen niin kyllästynyt kristittyihin. Who are floundering around like a fish out of water. Jotka pärskivät, jotka läpsivät rannalla niin kuin kala kuivalla maalla. Never watch the fish flopping around. Oletteko nähneet kalaa kuivalla maalla? So many Christians are like a fish flopping around. Monet kristityt ovat juuri sellaisia. Because they don't know who they are in Christ Jesus. Koska he eivät tunne, he eivät tiedä, keitä he ovat Kristuksessa Jeesuksessa. We are not sure of what he's done for us. Me emme tiedä kaikkea sitä, mitä hän on tehnyt meidän puolestamme. We are not sure of where we are positioned in him. Me emme ole varmoja siitä, mikä meidän asemamme on hänessä. I want to tell you. Ja minäpä kerron. That Jesus Christ by the power of his blood. Jeesus Kristus hänen verensä voiman First kautta. First and foremost has washed away all of our sin yesterday, today and forever. On ennen kaikkea pessyt pois syntimme eilen, tänään ja iankaikkisesti. Somebody say hallelujah. Sanokaa nyt joku halleluja. That's better. Vähän parempi, kiitos. What a mighty God. Minkälainen väkevä Jumala What hän an incredible thing that he's done. Ja minkälaisen ihmeellisen asian hän on tehnytkään. That boldly I can approach the throne of Almighty God. Että minä voin kaikella uskalluksella käydä Jumalan valtaistuimen eteen. Not because of anything that I've done. Ei minkään sen tähden, mitä itse olen tehnyt. Not because of anything that I am. Tai mitä olen. But because of the completed work of Jesus Christ. Vaan Jeesuksen Kristuksen täytetyn työn tähden. So many people are still focused upon their failures, their faults, their weaknesses. Niin monet ihmiset katsovat edelleen vain omia heikkouksiaan, epäonnistumisiaan ja
tunaroimisia. But Jesus Christ did this great thing. Mutta Jeesus Kristus teki tämän yhden suuren asian. John in the chapter 1 and verse 18. Johanneksen evankeliumin ensimmäisen luvun jakeessa 18. Tells us that Jesus was in the bosom of the Father. Siellä sanotaan Jeesuksen olleen isän helmassa. He came out of the bosom of the Father. Hän tuli isän helmasta. He came out of the heartbeat of Almighty God. Jumalan sydämen lyönneistä. God clothed himself in humanity. Jumala pukeutui ihmisyyteen. Came down to this earth. Ja tuli maailmaan. Humbled himself. Ja nöyryytti itsensä. Washed his disciples' feet. Hän pesi opetuslastensa jalat. Put himself on the cross. Ja laski itsensä ristille. Let's never forget. Eipä unohdeta sitä. That was it was his cross. Se oli hänen oma ristinsä. Yes, I know the Romans nailed him to it. Tiedän kyllä, ne olivat roomalaiset sotilaat, jotka hänet siihen naulasivat. But it was his cross. Mutta se oli hänen ristinsä. And it was complete and utter victory. Ja se oli hänen täysi ja lopullinen voittonsa. For the triune God. Kolmiyhteisen Jumalan edestä. He said, I lay down my life. No man takes my life from me. Hän sanoi, minä annan elämäni, ei kukaan sitä minulta ota. I lay it down of my own accord. Minä annan sen itsestäni. And if I lay it down, I take it up again. Ja jos minä sen annan, minä sen myös otan. That's power. Tätä on todellinen voima. That's power. Tätä on todellinen voima. That's victory. Tällaista on voitto. That's authority. Tällaista on auktoriteetti. That's conquering. Joka on voitokasta. And to understand and that we are in Christ. Ja ymmärtää se, että me olemme Kristuksessa. And so what did Christ do? Ja mitä hän teki? When he ascended up on high. Kun hän nousi korkeuksiin. Bible says he seated himself. Raamatussa sanotaan, hän istuutui. At the right hand of the majesty. And he seated me. Hän istui kaikkivaltiaan majesteetin oikealle kädelle ja hän on istuttanut minut. With him. Hänen kanssaan. In heavenly places. Taivaallisissa menoissa. Hallelujah. Hallelujah. I am seated in heavenly places. Minut on istutettu taivaallisiin menoihin. In Christ Jesus. Kristuksessa Jeesuksessa. That's in a place of authority. Tämä on auktoriteetin asema. That's in a place of power. Tämä on voiman asema. That's in a place of rulership. Ja tämä on hallintavallan asema. We are transcending from the church to the kingdom age. Me olemme siirtymässä seurakunnan aikakaudesta valtakunnan aikakauteen. You need to be sensitive to what God is doing in the Ja sinun täytyy olla herkkä sille, mitä Jumala tekee hengessä. There's a tremendous transition that is taking place. Ja hengessä on käymässä suuri muutos. That God is preparing for the end of the end. Jumala valmistaa aikojen loppua. And he wants us as believers. Ja hän haluaa meidän uskovina. To be positioned. Että me olemme oikeissa asemissa. Position for what he's about to do on this planet. Asemissa sitä varten, mitä hän aikoo tehdä maailmassa. If I am still trying to find out who I am. Jos edelleen yritän löytää itseäni, kuka olen. And I don't have his complete victory. Ja minä en omista hänen täydellistä voittoa. Then I can never be positioned by him. Niin en ikinä voi olla asemissaan hänen asettamanaan. So Jesus Christ ascended up. He carried me into the bosom of the Father from whence he had come. Joten Kristus nousi korkeuksiin ja hän vei minut mukanaan isän helmaan, mistä hän lähtikin. And in the bosom of the Father there's all the creative power of Almighty God. Ja isän helmassa on kaikkivaltian Jumalan kaikki luova voima. In the beginning was the Word. Alussa oli sana. And the Word was with God. Ja sana oli Jumalan tykönä. And the Word was God. Ja sana oli Jumala. And nothing was made that was made without him. Eikä mitään, mikä on tehty, ole tehty ilman häntä. I'm so tired. Minä olen niin kyllästynyt. Of liberal humanism. Liberaalia humanismia. If you're a liberal humanist today, come and I'll deliver you. Jos olet liberaali humanisti, niin tule tänne ja minä ajan sinusta riivaan ulos. Because if you believe that you came from an amoeba, koska jos uskot kehittyneesi amebasta, or you came from a monkey, tai apinasta, God bless you, but I didn't. Jumala sinua siunatkoon, mutta minulle näin ei käynyt. I was fearfully and wonderfully made. Minut on tehty sangen ihmeellisesti. By an almighty creator. Kaikkivaltiaan luojan kädenjälki on. Who loves me. Ja hän rakastaa minua. Who died for me. Joka kuoli minun puolestani. Who lifted me up on high. Joka nosti minut korkeuksiin. And positioned me. Ja asetti minut in asemiin. In the bosom of his Father. Isänsä helmaan. Together with himself. Itsensä kanssa. Created. Ja hän loi. For God's glory. Ja minut on luotu Jumalan kunniaa varten. Created for God's pleasure. Jumalan iloa varten. Created for God's
power. Jumalan voimaa varten. Created for God's victory. Ja Jumalan voittoa varten. Hallelujah. Hallelujah. All of God's government. Kaikki Jumalan hallintavalta. Is in his bosom. On hänen helmassaan. Christians are so busy trying to do their own thing. Kristityt käyttävät kaiken aikansa siihen, kun he haluavat tehdä omaa juttuaan. This way I can describe the government of Almighty God. Ja paras tapa kuvailla Jumalan kaikkivaltiaan hallintavaltaa. Is when the children of Israel were coming out of the land of bondage. On se, kun Israelin lapset lähtivät orjuuden maasta. Marching through the wilderness. He kävelivät erämaan läpi. They were covered by the cloud by day and the pillar of fire by night. Ja pilvenpatsas peitti heitä päivät ja tulenpatsas yöt. As long as they remained under that cloud. Ja niin kauan kun he pysyivät sen pilven alla. They enjoyed all of God's blessings. He nauttivat kaikista Jumalan siunauksista. All of God's provision. Kaikista hänen antamisistaan. And all of God's protection. Ja hänen suojeluksestaan. No enemy could come nigh them. Eikä yksikään vihollinen päässyt heitä lähelle. The scorpions could not sting them. Skorpionit eivät päässeet heitä pistämään. The serpents could not bite them. Käärmeet eivät päässeet heitä puremaan. The enemy could not come against them. Vihollinen ei päässyt heihin kiinni. God's government is exactly like that. Ja Jumalan hallintavalta toimii juuri näin. We get under the authority of God. Kun me pääsemme Jumalan hallintavallan alapuolelle. And we begin to do what God commands us to do and live according to his word. Ja me teemme mitä Jumala meitä käskee ja elämme hänen sanansa mukaan. We are going to enjoy all of the blessings and the benefits. Niin me saamme nauttia kaikkia siunauksia that he has to offer us. Ja etuja mitä hänellä on meille annettavana. In the bosom of the Father. Isän helmassa. Is complete victory. On täysi voitto. Complete victory. Täysi voitto. This is not a walk of defeat. Tämä ei ole mikään tappion vaellus. The only one that is defeated is Satan. Ainoa joka on kukistettu on saatana. He made an open show of him on the cross of Calvary. Jumala otti hänestä riemuvoiton Golgatalla. He stripped him of all power. Ja riisui hänet voimistaan ja kaikista auktoriteeteista. And my Bible says resist him. Ja Raamattu sanoo and he must flee. Vastustakaa häntä niin hän teistä pakenee. And a young man in my office in Africa. Afrikassa eräs nuorukainen tuli toimistooni pari kuukautta sitten. And I was rebuking him about something. Ja sitten mä nuhtelin häntä eräästä asiasta. And as he was sitting there, he started to, this is a born again, spirit-filled believer. Ja sitten kun hän siinä istui, hän alkoi puhua, että oli siis uskovainen ja hengellä täytetty. He started to choke and cough. Hengellä täytetty ihminen. And as I watched his face began to change. Ja hän alkoi yskiä siinä. And ja became like the face of a pixie. Yökätä ja sitten hänen naamansa muuttui. And this demon began to manifest right in my presence. Ja tämä perkele alkoi manifestoida tässä minun edessäni. I just pointed it and I stop it. I said stop it. Mä sanoin sille lopeta. Stop that right now. Lopeta. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And instantly. Ja saman tien. That demon stopped his nonsense. Se perkele lakkasi. His face changed back to normal. Ja tämän pojan kasvot muuttuivat normaaliksi. And then I cast the devil out of him. Ja sitten minä ajoin sen riivaan siitä ulos. And he was free. Ja hän vapautui. Jesus said, know this. Jeesus sanoi, tietäkää. If I cast out devils. Jos minä perkeleet ulos ajan. By the spirit of God. Jumalan hengellä. Then the kingdom of God. Niin on Jumalan valtakunta. Has come unto you. Tullut tykönne. That's authority. Tällaista on auktoriteetti. There is no power on the face of this earth. Tiedättekö, että tässä maailmassa ei ole mitään voimaa. That can cast the devil out of anybody. Joka voi ajaa perkeleen ulos ihmisestä. Except the power of the resurrected Lord Jesus Christ. Paitsi ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen voima. Come on, give him a hand. No niin, kaputtakaa hänelle. That's superpower. Tämä on todellista voimaa. That's superpower, beloved. Tämä on todellista voimaa. We were not purchased by corruptible things as silver and gold, but by the precious blood of the Lamb. Ei meitä ostettu katovaisilla asioilla niin kuin kullalla ja hopealla, vaan karitsan kallisarvoisella verellä. To be vessels of superpower. Meidät on pesty täysin, jotta me voisimme olla voiman astioita. For the glory of God. Jumalan kunniaksi. What a wonderful privilege. Minkälainen etuoikeus tämä onkaan. What an amazing blessing. Minkälainen siunaus tämä onkaan. Is ours. Ja se on meidän. When you think of everything that Jesus Christ has done for us. Jos me ajattelemme kaikkea sitä, mitä Jeesus Kristus on meidän puolestamme tehnyt. In the bosom of the Father. Isän helmassa. Is complete unity. On täysi ykseys. I'm so tired.
Olen niin kyllästynyt. Of believers competing with one another. Kun uskovat kilpailevat keskenänsä. For gifts, talents, abilities. Lahjoista, talenteista tai kyvyistä. Instead of realizing that we are the wonderful body of the Lord Jesus Christ. Sen sijaan, että me tulisimme ymmärrykseen siitä, että me olemme se aivan ihmeellinen Kristuksen ruumi. And that each and every one of us needs each other. Ja että jokainen meistä tarvitsee toinen toistansa. Think of this for a moment. Ajatelkaapa tätä hetken aikaa. God the Father. Isä Jumala. Planned salvation. Joka suunnitteli pelastuksen. Jesus his son. Jeesus hänen poikansa. Who was equal with God. Joka oli samanarvoinen Jumalan kanssa. The Bible says thought it not robbery. Hän ei katsonut sitä saaliikseen, sanoi Raamattu. But made himself of no reputation. Vaan nöyrytti itsensä. Amen. Amen. Made himself of no reputation. Hän nöyrytti itsensä. Took upon himself. Ja pukeutui. The form of a bond slave. Orjan muotoon. I want to be the preacher. No minäpä tahdon olla saarnamies. I want to be the apostle. Minäpä tahdon olla apostoli. I want to be the this and I want to be minäpä the that. Minäpä tahdon olla sitä ja tuota. But Jesus the Christ, the Son of the living God. Mutta Jeesus Kristus, elävän Jumalan poika. Equal with God. Joka oli Jumalan kanssa samanarvoinen. From the foundation of the world. Aina maailman perustuksesta saakka. Made himself of no reputation. Hän nöyryytti itsensä. Took upon himself. Ja pukeutui. The form. Of the lowliest foot washing servant. Kaikista halvimman orjan muotoon, joka oli jalkojen pesijä palvelija. For the glory of God. Jumalan kunnian tähden. And then there's the blessed Holy Spirit. Ja pyhä henki, siunattu pyhä henki. Who empowered. Joka voimallisti. Salvation. Pelastuksen. I want us to consider this. Tarkastellaanpa tätä. That for 2,000 years. 2,000 vuoden ajan. The blessed Holy Ghost. Pyhä henki. Has been prisoner. On ollut vankina. Of the will of the Father and the Son. Isän Jumalan ja poika Jumalan tahdosta. A 2,000 year prisoner on this planet. 2,000 vuoden ajan hän on ollut vankina maailmassa. You talk about love. Tällä puhutaanpa rakkaudesta. You talk about commitment. Puhutaanpa sitoutumisesta. Without the blessed Holy Ghost, you wouldn't be here today. Ilman siunattua pyhää henkeä, sinä et olisi täällä tänään. Without his moving. Ilman että hän olisi liikkunut. Without his pursuing me. Ilman että hän olisi etsinyt and minua. Revealing Christ to me. Ja ilman että hän olisi osoittanut Kristuksen. I would never be saved. En ikinä olisi voinut pelastua. I didn't give my life to Jesus. Minä en antanut elämääni Jeesukselle. He found me. Hän löysi minut. On the trash heap of this world. Maailman roskakasoista. He pursued me when I ran from him. Hän etsi minua silloin kun minä juoksin häntä karkuun. Hän etsi minua. He never gave up. He kept on and on. Hän ei luovuttanut, hän jatkoi ja jatkoi. Kunnes hän otti minut vangikseen. Because he loved me. Koska hän rakasti minua. Hallelujah. Hallelujah. That's the mercy of God. Tällaista on Jumalan armo. That's the goodness of God. Tällaista on Jumalan hyvyys. And the blessed Holy Spirit. Ja siunattu pyhä henki. Here for 2,000 years. 2,000 vuoden ajan. Seeking a bride for Jesus Christ. On ollut etsimässä morsianta Jeesukselle Kristukselle. Seeking a glorious. Kunniallista morsianta. Spotless. Tahratonta. Perfect. Täydellistä. Wonderful bride. Ihmeellistä morsianta. For the son. Pojalle. And yet. Ja kuitenkin. Each of them fulfilling their specific roles. Kukin heistä täyttää heidän oman tehtävänsä. The Godhead. Kolmiyhteys. So one. Kolmiyhteys on niin yhtä. So completely one. Niin täysin yhtä. Oh beloved, I want to tell you. Minäpä sanon. What a blessing God finds in unity. Minkälainen siunaus siinä onkaan, kun Jumala löytää ykseyttä. And unity. Ja ykseys. Brings the anointing, the presence tuo of God. Jumalan voitelun, hänen läsnäolonsa. The ecumenical age in which we live. Tämä ekumeninen aika, missä elämme. Is bringing unity by force, by power. Se on yhteyttä pakon ja voiman kautta. There's a whole bunch of religious idiots right now. Ja on paljon sellaisia uskonnollisia idiootteja, kristittyjä sellaisia. Who are signing this new Chrislam. Jotka ovat perustamassa Chrislamia. No, let's all be one happy family. Joten doesn't matter what we believe. Perustetaanpa tämmöinen yksi iloinen perhe. Ei sillä ole väliä mihin uskomme. No beloved, there's but one Jesus Christ, the Son of the living God. Minäpä sanon, on vain yksi Kristus Jeesus.
elävän Jumalan poika. There's no other name given among men whereby we may be saved except the name of Jesus. Ei ole toista nimeä annettu missä me voisimme pelastua. Muhammad is still in the grave. Muhammad on edelleen haudattuna. Confucius is still buried. Konfutsi on edelleen haudattuna. Buddha on edelleen kuollut. Jesus Christ conquered the grave. Mutta Jeesus Kristus voitti haudan. He's alive forevermore. Ja elää iankaikkisesti. Halleluja. What a mighty God we serve. Minkälainen voimallinen Jumala hän on, me saamme häntä palvella. Ja meillä on kaikki syy. To blow the trumpets. Puhaltaa pasunaan. Because he's the only way. Koska hän on ainut tie. There is no other way. Ei ole toista tietä. To God. Jumalan tykö. But by Jesus Christ. Paitsi Jeesuksen Kristuksen kautta. And I'm so privileged. Ja minä olen niin etuoikeutettu. Minulla on niin suuri kunnia. I'm so blessed. Minulla on niin suuri siunaus. To know him. Saada tuntea hänet. To serve him. Saada palvella häntä. To love him. Saada rakastaa because häntä. He first loved me. Koska hän ensin minua rakasti. What a mighty God. Minkälainen väkevä Jumala hän on. What a wonderful father. Minkälainen ihmeellinen isä. Also in the bosom of the father. Myöskin isän helmassa. Is God's perfect love. Siellä on Jumalan täydellinen rakkaus. One of the greatest attributes of God. Yksi Jumalan suurimmista ominaisuuksista. One of his greatest characteristics. Hänen luonteen piirteistään. Is love. On rakkaus. Bible said God is love. Raamattu sanoo Jumala on rakkaus. No, when we look at the word of God. Tiedättekö, kun tarkastelemme Jumalan sanaa. Please let's understand. Ymmärretäänpä nyt. That absolutely nowhere in the scriptures. Että missään kirjoituksissa. Does it tell us that God was angry with his son? Missään kirjoituksissa ei sanota, että Jumala olisi ollut vihainen pojalleen. That he turned his back on his son. Että hän olisi kääntänyt selkänsä pojalleen. And that he left him. Ja että hän hylkäsi hänet. It was complete victory of a triune God. Vaan risti oli kolmiyhteisen Jumalan täydellinen voitto. On the contrary, the prophet Isaiah says this. Sen sijaan profeetta Jesaja sanoo näin. It pleased the Father. Se oli hänelle mieluinen. To bruise his son. Lyödä häntä. It pleased poikaansa. The Father. Se oli hänelle mieleen. See, God looked down on his son on the cross. Kun Jumala katsoi poikaansa ristillä. And was so pleased and delighted in him. Ja hän oli niin tyytyväinen ja niin iloinen hänestä. Not only that he had gone to the cross in full obedience. Ei pelkästään sen tähden, että hän oli käynyt ristille täydessä kuuliaisuudessa. But vaan by the death of Christ. Kristuksen kuoleman kautta. By the shedding of his blood. Hänen veren vuodattamisensa kautta. And the word of God says. Jumalan sana sanoo. As he hung on the cross. Kun hän roikkui ristillä. He thought it. Hän. Pleasing. Se oli hänelle mieleen. To die. Kuolla. Because he looked down the tunnel of time. Koska hän katsoi aikojen lävitse. And he saw the fruit of his death. Ja hän näki kuolemansa hedelmät. That's you. Ja se olet sinä. That's you. Se olet sinä. He looked down the tunnel of time. Hän katsoi aikojen tunnelin lävitse. And in essence on the cross. Ja siellä ristillä. He said all the shame. Ja kun kaikessa siinä häpeässä. All this pain. Kaikessa siinä tuskassa. All the suffering. Kaikessa kärsimyksessä. Everything that I am going through. Kaikessa siinä minkä lävitse käyn. I go through it victoriously. Minä käyn sen lävitse voitokkaasti. I go through it triumphantly. Ja voitossa. I go through it because I look down 2000 years and I see you here tonight. Koska katsoin sinua 2000 vuoden takaa ja näen sinut. And you are worth dying for. Ja sinä olet kuolemisen arvoinen. You realize that? Ymmärrättekö te tämän? He said you are worth dying for. Hän sanoi sinulle, sinä olet kuolemisen arvoinen. If you're watching this tonight, jos katsot God tämän, says to you, Jumala sanoo sinulle, you were worth dying for. Sinä olit kuolemisen arvoinen. And he gave himself. Ja hän antoi itsensä. He gave himself a living sacrifice. Hän antoi itsensä eläväksi uhriksi. Because he saw the fruit of the price. Hän näki sen hinnan hedelmän, jonka and hän maksoi. The fruit of the price is you. Ja se hedelmä olet sinä. Surrender to God tonight. Antaudu Jumalalle tänään. Give him your whole life. Anna hänelle koko elämäsi. Give him your heart. Anna hänelle sydämesi. And walk with him all the days of your life. Ja kulje hänen kanssaan koko elämäsi. Because there's no other reason to live. Koska ei ole mitään muuta syytä elää. Than Jesus Christ. Kuin Kristus Jeesus. The son of the living God. Elävän Jumalan poika. Hallelujah. Halleluja. What a mighty God. Minkälainen väkevä Jumala hän onkaan.